Allow me to introduce myself. Who knows what dastardly crime might perpetrate next? He's a very clever arch criminal who must be put away. Another innocent victim of suicidal mania. No niin, meikäläinen tsekkasi ulos. On menossa nyt sen couchsurfin jätken luokse. Melko suomalainen keli tällä hetkellä, tämmönen Suomen syksy, Suomen kesä. Ei Suomen kesä, vaan Suomen syksy kautta kevät. 15 astetta lämmintä, pikkusen tihkuttaa vettä. Ja täytyy sanoa siitä matka tämmöisestä tietynlaista masennuksesta. Ei puhuta masennuksesta, mutta aina kun vaihtaa paikkaa tuota, jos on pitempää aikaa ollut ja tutustunut tyyppeihin ja tälle, niin kyllä siinä aina jää semmonen, meikä ainakin vaatii sen pari päivää sielläkin aina semmoista palautumista ja vähän niinku uudelleen latautumista, että pystyy tässä uuteen porukkaan sille alkaa. Että en pysty suoraan mennä johonkin hostelliin hymypyllyssä ja alkaa jutska, kun ei vaan kiinnosta. Se on jompikumpi noista siinä talon luultavasti. No, minäpä lähden tutustumaan. Se on tuolla. Jännittää. Ensimmäistä kertaa harrastan tämmöstä toisen kotiin majoittumista, niin vähän jännittää. En oo vielä uskaltanut mennä. Kyllähän tää melko nastaa. Täällä on... No, tosi mukaviahan nää kaikki tyypit täällä on tällainen... Yksi argentilainalle likka, sitten joku oliko italialainen jätkä ja sitten yksi aussi jätkä. Tämä on siis tämmönen kommunitalo on tämä. Ja tässä on meikän mesta. Aika lopullinen. Meillä on täällä sähköt täällä kämpässä ja kaikki herkut ja justin tuo Nikki on tuolla hakemaan meikkiä ja mennään tuota vettä iltaan jonkun sen kaverin kämpiin. Kyllä tää tästä. Oikein mukaan. Mä oon vähän niinku mökkielämää eläisi tässä. Ja jotenkin tulee kyllä tosi pahasti mieleen tästä joku keväinen mökkipäivä. 18 astetta lämmintä tässä auringossa. Tuli tosi kylmä tuossa meikän himaassa yöllä. Käytiin eilen pitkästä aikaa vähän hienommin eväistämässä tuolla Aasian jälkeen. Voin sanoa, että tuli vähän haluolla päähän takaa, kun mentiin semmoseen oikein fanssiin tapas ravintolaan, jossa niinku pikkutakoja silleen niinku syödään niinku semmosia pikkutortilleja jollakin esiin avokaadolla tai sitten katkaravulla tai kaikella tälleen, niin niitä sinne vähän hienosti ja sitten punaviiniä vähän ja pitää lähteä hoitamaan vähän asioita, pankkitiliä, uudet piilolinssit, mitähän muuta, pyykkiä pitää pestä. On tässä kaiken näköistä, ei. Tältä näyttää Pertin keskustan kävelykatu. Ja niin kuin huomaatte, täällä on kyllä jännästi. Täällä on kaikki niin hirveän isoa, mutta vähän on ihmisiä. Amerikan malli on rakennettu. Tämmönen vähän tyhjä kaupunki. Ja jännä. On se kyllä jännittävää, vähän ahdistavaa ja samalla jännittävää asia, että pitää alkaa tossa
Pitää alkaa niinku muotia miettimään sille, että mitä sitä pitää päällä ja kaikkea tämmösiä juttuja. Siis asioita, joista ei ole tarttunut stressata niin pitkään aikaa, melkein vuoden päivä. Koska miettii, että ei mua kesäsi ei niin paljon kiinnosta mikään, että mitä pitää päällä. Mutta kyllä täällä tulee se ihan ulkonäköpaineita tulee siis sille, että niitä pitää joltakin näyttää. Jengi on niin tyylikkäitä, niin sitten ei voi mennä mihinkään baariin tyyliin ihan rumaan. Nyt löytyi piilaripaikka. Ei helekkari soiko. Siis tää Australiassa niin täällä ei piilolinssejä ei myö kaupassa ilman, että sulla on niinku näöntarkastus tehty. Ja näöntarkastus olisi maksanut ihan homona ja sitten yhtäkkiä vielä pitäisi siihen linssi tosta päälle, niin ei hyvänen aika. Mutta sitten taas niinku netistä pystyy tilata ihan normaalisti justiin linssejä. Niin. Mulla on paha, kun mulla on tällä hetkellä oikeesti, mulla on työhau esteenä tosi pahasti. Meikä silmien kuivuus, siis meikä näyttää ihan, no miltä näytänkään just niinku koko ajan pitää tälleen niinku kattoo ihmisiä silleen. Ei oo missään nimessä ainakaan supliikki olo tuota. Sitten kun ois tajunnut vaan Indonesiassa, tääkin justiin. Sieltähän ne olisi kannattanut nuo linssit hommata. Täällä on nyt ihan törkeen kalliit kaikki, mutta pankkikaan ei ole auki. En ole sanonut mitään oikein. No, minä saanut uudet stiflat jalkaan. Kyllähän kyllä sitä hyvää työtä on tehnyt. Hyvää työtä on tehnyt, kun menee ihan paikallisesti. Kiinalaiset tulee kysymään vaan, että missä on supermarketti? Lähtenyt tuolla nuo. Oikein hyvä. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi.